Moikka kaikille! Tällä videolla katsomme vähän, mitä uutuuksia on tullut Microsoft Formsiin. Eli täällä on muutama asia, mitä on hyvä huomata. Eli ensimmäisenä huomaamme täällä ylhäällä vasemmalla. Täällä on tämä vanha tuttu uusi tietovisa, uusi lomake ja sitten meillä on tullut tänne tällainen pikatuonti. Pikatuonti tarkoittaa sitä, että jos meillä on esimerkiksi Word-tiedostona tai PDF-tiedostona jokin kysely jo valmiina tai jokin tehtävä, niin voimme tehdä siitä helposti digitaalisen tietovisan tai tämmöisen tehtävän tai sitten kyselylomakkeen. No, kokeillaanpas tätä, eli painetaan tuota pikatuontia. Sen jälkeen lataa palvelimeen tiedosto, eli Word- tai PDF-muotoinen tiedosto. Mulla on täällä valmiina kyselyohjelmistojen käytöstä. Sitten valitaan, halutaanko me siitä lomake, ihan tämmöinen kyselylomake, vai halutaanko me siitä koe, eli tämmöinen tehtävä, johon laitetaan sitten pisteet ja arviointi. No, tämä on ihan kyselylomake, joten painetaan tuota lomaketta, ja nyt ihan hetki menee, niin se latautuu tuonne Formsiin, ja sen jälkeen lomake on muunnettu, aloitetaan tarkastelu. Ja näin hienosti tuosta Wordista, jossa oli valmiit kysymykset ja niiden vastausvaihtoehdot, niin se muokkautui tänne Formsiin. Eli nyt sitten, jos me haluttaisiin tätä käyttää, niin ehkä ensin kannattaa kuitenkin katsoa täältä esikatselusta, miltä se näyttää. Ja tässä tosiaan näyttäisi ihan okolta. Hauska, että tänne tuli tämmöinen pudotusvalikko. Eli siinä olikin vain yksi mahdollinen valinta, joten haluan sitä vähän muokata. Videolla olen nyt esitellyt teille myös syventävää lukuohjelmaa aikaisemmin, niin täällä huomaatte, että jos tämä lomakkeen käyttäjä haluaa, niin täältä aukeaa sitten tämä lomake syventävään lukuohjelmaan. Ja tämä voi siis kuunnella sitten tuolta myös. Mutta mennään takaisin katsomaan, eli meillä on nyt täällä joku asetus on huonosti, eli tässä voi laittaa useita vastauksia ja kysymys on pakollinen. Noin. Ja tässäkin kaikissa voi olla useampi vastaus ja laitetaan nyt kaikki sitten pakolliseksi. Niin on sama asetus kaikissa. Noin. Ja sitten tosiaan täältä voi vielä muokata tuon tyylin. Tänne on tullut uusia tekoälyä hyödyntäviä tyylejä. Joten täältä voi sitten selailla näitä erilaisia tyylejä, mitä tässä voi käyttää. Osa näistä on animoituja. Ehkä ei kannata käyttää kovin animoitua teemaa täällä. Mutta täältä voi nyt sitten valita semmoisen itselleen sopivan esitystyylin. Ja täältä voi sitten pyytää näitä lisää nähtäväksi. Otetaan nyt joku ihan perus, vaikka tuo. Ja sitten täältä voi vielä katsoa, haluaako jakaa tämän tai tehdä tästä kopion, eli haluaako jakaa mallina, jolloin voi jakaa tuon linkin monistamista varten. Tai jos haluaa tehdä toisen opettajan kanssa yhteistyötä, niin täältä voi sitten hakea tuon jakolinkin. Ja huomatkaa, täältä myös sitten voi vaihtaa tuonne, että kenellä on oikeus käyttää sitä linkkiä. Mutta jos me haluttaisiin sitä opiskelijalle jakaa, niin sitten ehkä katsottaisiin vielä esikatselulla, että tämä näyttää okolta. Joo, nyt on hyvä. Pitääkin. Tosin tuo ensimmäinen on edelleen väärät asetukset. Noin. Ja sitten otetaan kerää vastauksia ja tuolta laitetaan lyhennä URL-osoitetta ja kopioidaan linkki ja sitten jaetaan se esimerkiksi Teamsin kautta tai sähköpostiin, kuinka halutaan. Tai sitten suoraan tuosta sille henkilölle, jonka haluamme kutsua. Mutta uusi ominaisuus tässä on myös tämä esitystila. Eli täältä ylhäältä oikealta löytyy tämä esitys, joten me voitaisiin tämä nyt sitten ottaa täältä tämä linkki, kopioi linkki, jakaa tämä esimerkiksi Teamsin keskustelussa, chatissa, tai pyytää osallistujia skannaamaan tuo QR-koodin näytöltä ja jakamaan tämä esimerkiksi Teamsin kautta, jolloin kun osallistujat vastaa,
niin näkyy tässä suoraan sitten interaktiivisesti ja reaaliaikaisesti nämä vastaukset, mitä siellä on vastattu. Eli tästä pystyttäisiin sitten seuraamaan suoraan näitä. Ja nämä nyt oli vähän tylsiä, nämä oli kaikki tämmöisiä monivalintakysymyksiä, mutta esimerkiksi jos on avoimia vastauksia, niin tänne saisi valita, että haluaako sanapilven niistä vastauksista vai haluaako näyttää ne vastaukset tällä janamuodossa. Mutta tämä esitystila on tosiaan uusi tässä Formsissa ja tuosta saadaan se pois. Ja sitten yksi juttu vielä, mikä tässä on uutta, mennään nyt ihan tähän alkunäyttöön, niin tänne on tullut tosi paljon näitä mallipohjia. Eli täällä lukee tutustu malleihin, tuolta näytä kaikki, niin saat vielä lisää niitä. Niin täällä on hyvin paljon uusia eri teemoihin sopivia malleja, joissa sitten alkaa myös tuo tekoälyavustin tukea sitä lomakkeen laatimista, antaa siihen erilaisia valmiita kysymysvaihtoehtoja. Ja täällä onkin jo valmiiksi annettu näitä vaihtoehtoja ja sitten täältä se antaa erilaisia ehdotuksia, tosin vielä suuri osa on englanniksi. Mutta tosiaan paljon on tullut näitä erilaisia mallipohjaa, joista voi helposti lähteä sitten muokkaamaan itselleen tuota kyselyä. Eli kannattaa tutustua. Tässä nyt tämä Formsin esitystila ehkä korvaa vähän jopa Mentimetteriä, sitä sanapilviominaisuutta, koska nyt pystyy täältä kysymään palautetta, tunnelmia, tiedustelemaan vähän, että mitä halutaan oppia, mitä halutaan käydä läpi. Joten tämä on nyt tosi monipuolinen tämä Formsi ja tuo tiedostosta toiminto helpottaa tosi paljon näiden kyselyiden laatimista. Eli tutustukaa ihmeessä.